niin, remonttireiska tässä, terve! Tervetuloa tänne Kuunarin Helenan remonttivarttiin ja nythän me ollaan muuttamassa tätä keulahyttiä saunaksi. Mä oon asentanut tänne tämän kiukaan, tää toimii sähköllä. Ja saunamisen alkaessa tämä kansi nostetaan tästä ylös. Ja nyt ollaan sitten mittailemassa, että minkälaiset lautamet me tähän rakennetaan. Ja näitä alumiinisia kulmalistojahan kannattaa tietenkin välttää, koska perisessä saattaa kärähtää ikävästi merenkäydessä, kun heittää löylyä kiukaa. Aivan, hyvä huomio. Hyvä huomio. Eikö näitä voi käyttää näitä entisiä nukkuma-alustoja lautteina? Voi, mutta kuten seuraavasta ergonomisesta testistä näette, saunomisasento on hieman epämukava. Ja esimerkiksi kaljan joutuu juomaan pillillä, joten demonstroin tässä Coca-Cola purkilla. Pilliä ei ole, kuten näette. Löylynheittokin vielä onnistuu, mutta kaljanjuonti ahentaa niskaan. Entä jos otamme ylälautteet, yläsenkit pois? Pistämme vaikka nakkamme autoon. Nelosvalti on saunomassa siellä. Aha, joo. Mutta ensi kerralla remonttivartissa muutamme vessan avaruusaluksen ohjaamoksi. Selvä, hyvä.